Tiesitkö, että latinalaisessa Amerikassa on maa, joka erottuu vapaudellaan, turvallisuudellaan ja kadehdittavalla elämänlaadullaan? Paikka, jossa väestö nauttii taloudellisesta vakaudesta, edistyksellisistä poliitikoista ja yhteiskunnasta, joka arvostaa onnellisuutta ja hyvinvointia. Mutta onko kaikki todella täydellistä siellä? Millaista elämä on maassa, joka on niin erilainen verrattuna muuhun mantereeseen? Tänään saat tietää, miksi Uruguay on yksi latinalaisen Amerikan vapaimmista, rikkaimmista ja turvallisimmista maista. Hei matkaaja, olen Juninho Mello ja olet Viajante-kanavalla passisi maailmaan uusien ja uskomattomien paikkojen tutkimiseen. Jos pidät kulttuurien, kuriositeettien ja maiden salaisuuksien tutkimisesta, laita tykkäys ja tilaa. Kanava, ettet jää paitsi yhdestäkään videosta. Ja nyt kommentoi alle. Aion ansaita paljon rahaa tutustuakseni Uruguayhin, näyttääkseen, että olet sitoutunut toteuttamaan unelmasi ja matkustamaan maailmalla. Kun puhumme latinalaisesta Amerikasta, monet ajattelevat eriarvoisuutta, turvattomuutta ja taloudellista epävakautta. Mutta entä jos kertoisin sinulle, että on olemassa maa, joka haastaa tämän stereotypian? Paikka, jossa demokratia on vankka, talous vakaa ja elämänlaatu yllättää jopa eurooppalaiset. Tämä maa on Uruguay. Vaikka se on yksi Etelä-Amerikan pienimmistä maista, Uruguay erottuu edistyksellisyydellään, turvallisuudellaan ja taloudellisella vauraudellaan. Yhden suurimmista vapausindekseistä alueella, erittäin koulutetun väestönsä ja tehokkaan sosiaalijärjestelmänsä ansiosta, tämä pieni jättiläinen on tullut maailmanlaajuiseksi esikuvaksi. Mutta miten tämä on ollut mahdollista? Mikä tekee Uruguayssa niin erilaista verrattuna sen naapurimaihin? Ymmärtääksemme tämän, tarkastelemme joitakin tekijöitä, jotka muokkaavat urugualaisten elämää. Tiesitkö esimerkiksi, että maalla on yksi latinalaisen Amerikan pienimmistä korruptioasteista? Ja että kannabiksen virkistyskäyttö laillistettiin pioneerina maailmassa? Lisäksi Uruguaylla on yksi alueen parhaista sosiaaliturvajärjestelmistä, joka takaa terveydenhuollon ja koulutuksen saavutettavaksi väestölle. Toinen huomioarvoinen seikka on poliittinen ja taloudellinen vakaus. Kun monet Etelä-Amerikan maat kohtaavat toistuvia kriisejä, Uruguay ylläpitää ennakoitavaa taloutta ja yhden korkeimmista BKT:stä asukasta kohden koko mantereella. Ei ole ihme, että maa on usein luokiteltu yhdeksi parhaista paikoista asua latinalaisessa Amerikassa. Mutta rauhoitu, ei se tähän jää. Seuraavassa osassa tutkimme syvemmin niitä tekijöitä, jotka tekevät Uruguayssa vapauden, vaurauden ja turvallisuuden esimerkin. Entä sinä? Oletko koskaan kuvitellut asuvasi tällaisessa maassa? Kommentoi tänne, mikä sinua eniten vaikuttaa Uruguayssa. Nyt kun olemme ymmärtäneet, että Uruguay on poikkeuksellinen maa latinalaisessa Amerikassa, sukellamme syvemmälle syihin, jotka tekevät siitä vapauden, vaurauden ja turvallisuuden mallin. Vapaus, edistyksellinen ja demokraattinen maa. Uruguay on yksi maailman vapaimmista maista sekä poliittisesti että sosiaalisesti. Se johtaa latinalaisen Amerikan demokratian vertailuja ja on tunnettu edistyksellisistä politiikoistaan. Se oli ensimmäinen maa maailmassa, joka laillisti kannabiksen tuotannon, myynnin ja käytön valtion säätelemänä. Abortin ja samaa sukupuolta olevien avioliittojen laillistaminen osoittaa myös maan sitoutumisen yksilön oikeuksiin. Lehdistön vapaus ja poliittinen läpinäkyvyys ovat korkeita, mikä tekee urugualaisesta demokratiasta yhden alueen vankimmista. Väestöllä on vahva poliittisen osallistumisen tunne ja luottamus hallitukseen, mikä edistää maan vakautta ja jatkuvaa kehitystä. Vahva talous ja taloudellinen vakautus, eri kuin monet Etelä-Amerikan naapurit, Uruguay pitää yllä vakaan ja ennakoitavan talouden, joka on kasvanut kestävästi vuosien varrella. Maalla on yksi Etelä-Amerikan suurimmista BKT:stä asukasta kohden, ylittäen sellaiset maat kuten Argentiina ja Brasilia. Uruguayn valuutta ei kärsi äkillisistä arvonalennuksista, kuten monissa muissa mantereiden maissa.
Maatalous- ja karjasektori on erittäin kehittynyt, tehden Uruguaysta yhden maailman suurimmista naudan lihan tuottajista. Lisäksi matkailu- ja teknologiasektori ovat kasvaneet nopeasti, tuoden lisää taloudellista monimuotoisuutta. Mutta kysymys, joka jää, on, jaetaanko tämä vauraus väestölle? Vastaus on kyllä. Uruguayssa on alhaiset sosiaalisen eriarvoisuuden indeksit, ja sen sosiaalinen suojelujärjestelmä takaa laadukkaan koulutuksen ja terveydenhuollon kaikille. Turvallisuus, yksi latinalaisen Amerikan rauhallisimmista maanosista. Kun puhumme turvallisuudesta, Uruguay loistaa verrattuna naapurimaihinsa. Maalla on Etelä-Amerikan pienimmät rikollisuusluvut ja sen murhien määrä on huomattavasti alueen keskiarvoa alhaisempi. Helppo pääsy koulutukseen ja sosiaalipalveluihin edistää matalaa rikollisuutta. Lisäksi Uruguayn poliisi on hyvin koulutettu ja väestön keskuudessa on vahva lain kunnioittamisen tunne. Montevideon kaduilla voi kävellä yöllä pelkäämättä, mikä ei ole mahdollista monissa latinalaisen Amerikan pääkaupungeissa. Rauhallisuus tekee Uruguaysta täydellisen kohteen sekä asumiseen että vierailuun. Nyt, kun olemme käsitelleet vapauden, talouden ja turvallisuuden Uruguayssa, sukellamme vielä syvemmälle ja tutkimme joitain yllättäviä tekijöitä, jotka tekevät tästä maasta ainutlaatuisen. Elämäntyyli Uruguayssa, rauhallisuus ja hyvinvointi. Jos on yksi sana, joka määrittelee elämän Uruguayssa, se sana on rauha. Toisin kuin monissa muissa latinalaisen Amerikan maissa, jossa rytmi on nopeampi ja kaoottisempi, uruguaylaiset elävät rauhallisempaa ja tasapainoisempaa elämää. Siesta ja elämänlaatu. Monet liikkeet sulkeutuvat muutamaksi tunniksi lounaan jälkeen, jotta työntekijät voivat levätä. Tämä eurooppalainen tapa on edelleen säilynyt Uruguayssa. Vähemmän painetta, enemmän vapaa-aikaa. Uruguayalaiset arvostavat aikaa perheen ja ystävien kanssa. Työskentele elääksesi kulttuuri on paljon vahvempaa kuin elä työskentelemään. Luontosuhde, paratiisimaiset rannat, vihreät niityt ja kaupungit ilman liiallista saastumista tarjoavat täydellisen ympäristön niille, jotka nauttivat terveellisemmistä elämäntavoista. Uruguay ja sen suhde koulutukseen ja kulttuuriin. Koulutus on yksi Uruguayn menestyksen kulmakivistä. Maan koulutusjärjestelmä on yksi latinalaisen Amerikan parhaista ja sillä on laadukkaita julkisia kouluja ja yliopistoja. Koulutus on maksutonta peruskoulutuksesta yliopistoon, mikä takaa mahdollisuudet kaikille. Uruguay oli ensimmäinen latinalaisen Amerikan maa, joka antoi jokaiselle oppilaalle kannettavan tietokoneen julkisissa kouluissa kuuluisan Plan Ceibal-ohjelman kautta. Lukutaitoaste on lähes olematon, mikä osoittaa jatkuvan investoinnin koulutukseen. Kulttuuri on myös maan vahvuus. Uruguaylaiset ovat latinalaisen Amerikan korkeimpia lukemisen harrastajia ja maa arvostaa suuresti kirjallisuutta ja musiikkia. Tango esimerkiksi ei ole vain argentiinalainen, se on myös osa urugualaista identiteettiä, mateperinne ja kansallinen ylpeys. Jos luulet, että chimarrão on vain Brasilian juttu, sinun täytyy tutustua Uruguaysiin. Siellä mateperinne otetaan todella vakavasti ja on tavallista nähdä ihmisiä, jotka kantavat matelautaa ja kuumaa vettä mukana minne tahansa. Mateen nauttiminen on lähes päivittäinen rituaali, joka on läsnä kaikissa sosiaaliluokissa. Toisin kuin Brasiliassa, jossa chimarrão on suositumpi etelässä, Uruguayssa se on osa koko maan identiteettiä. Mateen juominen Uruguayssa on enemmän kuin tapa. Se on tapa sosiaalisoitua ja kokea kulttuuriyhteys. Jalkapallo, enemmän kuin urheilulaji, se on uskonto. Jalkapallo Uruguayssa ei ole vain ajanviete, se on kansallinen sielu. Maa voi olla pieni, mutta sillä on valtava perinne urheilussa. Uruguay oli ensimmäinen maa, joka voitti maailmanmestaruuden vuonna 1920, jolloin maa oli myös turnauksen isäntä. Maa on voittanut 2 maailmanmestaruutta ja useita kansainvälisiä titteleitä ylittäen paljon suurempia maita. Seurat kuten Peñarol ja Nacional omaavat intohimoiset faniryhmät
ja yhden maailman intensiivisimmistä klassikoista. Uruguayn ylpeys jalkapallosta on valtava ja pelaajien taistelutahto edustaa erinomaisesti kansan henkeä. Pieni kooltaan, mutta jättiläinen saavutuksissaan. Nyt kun olemme tutustuneet Uruguayn moniin piirteisiin, jotka tekevät siitä vapaan, vauraan ja turvallisen maan, käydään läpi ne tärkeimmät asiat, jotka tekevät tästä pienestä jättiläisestä latinalaisen Amerikan huomiota herättävän maan. Käydään läpi tärkeimmät kohdat. Uruguay on yksi latinalaisen Amerikan demokraattisimmista ja edistyksellisimmistä maista, jolla on kehittyneet lait ja kunnioitus yksilön vapauksia kohtaan. Talouden vakaus on korkea, sillä maalla on suuri BKT asukasta kohden ja alhainen sosiaalinen eriarvoisuus, mikä takaa väestölle hyvän elämänlaadun. Turvallisuus on yksi maan suurimmista erottavista tekijöistä, tehden siitä yhden rauhallisimmista maista elää ja vierailla. Elämäntyyli on rauhallinen ja tasapainoinen, ja siinä arvostetaan voimakkaasti hyvinvointia ja luontokontaktia. Koulutus ja kulttuuri ovat kansallisia prioriteetteja, sillä maassa on ilmainen laadukas koulutus ja suuri arvostus lukemista ja taidetta kohtaan. Perinteet, kuten mate ja intohimo jalkapalloon, yhdistävät urugualaisia ja vahvistavat heidän kansallista identiteettiään. Uruguayn vaikutus latinalaisessa Amerikassa. Uruguay haastaa ajatuksen, että latinalaisen Amerikan maan täytyy elää jatkuvissa kriiseissä ja epävakaudessa. Se todistaa, että on mahdollista elää vapaasti, turvallisesti ja kehittää yhteiskuntaa samaan aikaan. Tämä tekee siitä mallin muille alueen maille, jotka pyrkivät parantamaan väestönsä elämänlaatua. Mutta tietenkin ei kaikki ole ruusuista. Elinkustannukset Uruguayssa ovat korkeat ja joillakin talouden sektoreilla on vielä haasteita. Kuitenkin kokonaisuudessaan maa on edelleen esimerkki tasapainosta ja vauraudesta mantereella. Uruguay on epäilemättä maa, joka haastaa odotukset. Pieni alueeltaan, mutta jättiläinen elämänlaadun, vapauden ja turvallisuuden suhteen. Se näyttää, että latinalaisessa Amerikassa voi elää hyvin, kunhan on hyvät politiikat, lain kunnioittaminen ja investointeja koulutukseen ja hyvinvointiin. Jos pidit tästä videosta ja haluat tutustua muihin upeisiin maihin, minulla on 2 erityistä suositusta sinulle. Nyt juuri ruudun lopussa on 2 mahtavaa videota, jotka yllättävät sinut. Klikkaa jompaa kumpaa ja jatka matkaa kanssamme ympäri maailmaa. Ja ennen kuin lähdet, jätä se tykkäys ja tilaa Via Jante-kanava, jotta et jää paitsi seuraavista videoista. Nyt loppuhaaste sinulle. Jos pääsit tänne asti, onneksi olkoon, olet menestyjä. Kommentoi. Pääsin loppuun asti, olen sitkeä, minä voitan. Nähdään seuraavassa videossa.